sillä se on ihan uusi juttu ja se on tosi nopeasti se. Se on hieno mies. Ihan tosi nätisti se. En ymmärrä miten voi oppia koira tuolle. Panepa Jaana sauvapuuna vauhtia. Joka enemmän sanottaa, niin kun näet, että tulee ihan turhaa maahan paukuttaa. Mieluummin törppää sillä sauvalla, niin se paine menee taas keskellä siitä, kun te puhutte muuten toisille minä sillä sauvalla ja koira. Se on aika rauhallinen. Niin siis en ole huutanut. Et vielä huutanut, se on tosi hyvä. Eli jos tulee liian kiire, niin käytä ihan oikeasti töppää sen verran näille kauempana. Jolloin tiedät, että paine menee. Nyt rupeaa riittävästi vauhtia. Äsken vähän liikaa vauhtia. Niin, haluatko Pitää pitää. Mulla vaan antaa vähän sulle vettä, sillä ei niinku Oikein täpötä. Nyt jos sä oot kerran kertonut sille, että oikeesti pysyt kauempana, tuolla intensiivisellä vauhdilla, kun kuuntelet sitä, ei tee isoja tavallaan siistiä kaupalla tai muita, sitten käännyt ihan kohtia pohtia. yksi lammas oli vikasuuntaan tuolla lähti menemään. Ja nyt lähtetään se Vähän kävi oikein. Yllättää oikeastaan joka kerta tuo. Se on jännä nää sekin, kun nää ei oo oikeesti mitään pikkukoiria, ne on yllättävän voimakkaasti. Mites kukkeli? Mihinkä sä sinun lapanen meni? Se on ihan määrä. Täällä on käynyt syönyt. Tää on just kerran, kun mä sitä Ei sillä ole tuolta lampaalta, niin se aika ihan kauheasti. Mutta nyt sitä meni hintoja havut ja kaikki. Sauva pois silloin, kun tulee hyvin. Eli aina se elettömäksi sivuttain käsiin, kun se tulee hyvin, niin se opi vastustaa sitä sauvaa. Juuri näin. Hyvä. Noin. Sitten kuule, kukkeli. Äsken ehtiin sulle vähän evästä. Nämä on niitä koiria, jotka se kehitys näkyy selkeästi, jotka oikeasti on oppineet matkan varrella aivan kauheasti uutta. Ja sitten kun on tavallaan ansaittu se asenne, niin ne haluaa opiskella lisää. Mutta kas voi tehdä niitä pikkutöitä, vaikka kuinka paljon, niin on aina se into lähteä tekemään töitä. Ne on aina iloisia, ne on aina niin kuin tää on mun juttu. Ja se niin silloin näkee, että koiralla on niin oikein kolahtanut tämä asia. Mietit sauva? Tuossa tuolla sitten. En mä tiedä vielä. Vaikka vielä villatakilat. Tuo väliin.